Tässä on tämmöinen pikkunen kasa enää jäljellä noita pilikotavia puita. Eilen kaadettiin ne. Tai Hannu, tai yhdessä me kaadettiin ne. Hannu sitten teki tuo, mikä on tuolla kasassa, pilikkoja. Nyt on pilikkonut tämän päivän saaliin tuossa ja tuo on enää jäljellä. Miltä se tuntuu? Hiki tulee. Tuleeko? Tulee. No niin. Eikö se ole mukava tehdä sillä lailla, että jää seuraavallekin päivälle töitä? Vai tekemällä loppu? Aina oikein. Ei sano suusta. No niin, ja huomenna sitten kaadetaan lisää, jos siltä tuntuu, vai mitä? Lupasitko tälle päivälle, ettei kaadeta? Lupasin pari puuta panna nurin. Eihän tarvitse muuta kuin panna nurin. Niin. Mutta ne kerkeää huomennakin kaataa. No siinähän se tulee vähän valua. Valua. Kansalle, joka pimeydessä vaihtaa. Tässähän on ihan mukavasti valua jo. No nyt se hajosi. Tämmösiä näin. No niin. Joo, niinpä tirahti. Mehuttaa. Siinä on. Siinä oksakta se hirveäskin pomppaa. Eikö ne katsoi sinua, että siinä on voimaa niin kuin pienessä pitäjässä. Se yhtä asukasta. Niin. Joko mä saan lopettaa? Joo, lopeta. Siinä on meidän uusi hankinta. No ei tuli. Voimme hoilu. Ei tää ole likainen kappi. Onhan tää ihan pölinä. No ei vaan oo likainen, että mun puhtaat syökamppeet. Mennäänkö vähän Kato nyt menen alla. Täytyy se uskoa. On se halaki, on. Halakia tuolla tavalla kun on oksa. Joo. Iso oksa, niin sehän on, niin kuin tässäkin, niin sehän on luonnollinen juttu. Joo. Tällainen uskalla lähteä tuonne kävelemään. Elä. Ne ei uskalla lähteä tuonne. Ja kirveellä halakani. Niin ja sitten, ei me kirve. Kuivasi tietenkin. Niin. Pois pää sieltä. Vähän pää kauas. Ei se ole sulle hyvää hommaa vai? Se on kuule terävä se kimpua, niin varoha, kun se menee sääriluuhun, niin ettei rosa. Jalat levälle. Mikä tässä, lähteekö tästä joku irti? Ei, mutta että... Jalat levälle. Miksi? No et jalakaan lyö. No en tietenkään, kun Näin. puuhuhan minä. Eihän se Lassi usko koskaan ennen kuin se... Kyllä ne ei nuo oksat ja nehän on pallaa ihan hyviä avotakas. No niin. Se on halaki nyt kyllä. Alapa tänne. Eläpä hakkaa. Siinä on toinen oksa vielä ollut.
Lämmittää kauan kun ne palaa. Taisko jätit eli?